säät on ollut aika muista vuodista. Tällä kertaa katsotaan kuinka me ollaan niistä selvitty ja katsotaan vähän meidän ruiskutuskalusta. Follow Farmer Suomi edustusjoukkue. Korjepyy peltopäivät. Täältä löytyy Korkepyyn kuuluisa he-kuoppa. Kattokaa tätä. Kaikki mikä näkyy on mun. Täytyy kyllä ruottalaisten kasvustosta sanoa, että kovat on kasvustot, ne on lähes Pohjanmaan tasoa. Aika lailla välillä kuivuus vaivas, mutta nyt sataa. Monta kertaa sateet kiersi, mutta nyt sitä tulee. Tämä on miljoonasade. Ei meille, mutta koko valtakunnan elinkeinolle. Antaa tulla vai? Ruiskutuskaluston osalta me poiketaan valtavirrasta sen verran, jotta meillä on nostolaita kiinnittäinen ruisku, tää Amazonin 1501 Super S puomilla. Hinnoittavan ruiskun kiistaton etu olisi isompi vesimäärä ja vähän helpompi kytkettävyys traktorin perähän. Vastaavasti nostolaite ruiskua puoltaa hiukan näppärämpi nurkkatyöskentely ja pienemmät tallaustappiot. Ja on siinä kokonaispainoakin vähän vähemmän. Vesimäärä on pienempi ja ruiskun painosta puuttuu vähintään pari tonnia. Suorituskykyä me ollaan paikattu sitten tuolla tonnisella etuseiliöllä. Se on tehty kasin vanhasta ruiskusta, eli 1000 litran pönttö, ja siinä runko on tehty uusiksi vähän matalammaksi, ja täältä löytyy melkein se paras ominaisuus täältä. Tänne mahtuu useita kymmeniä litroja kasvinsuolaineita mukaan. Meidän varsinainen erikoisuus on sitten täällä. Tässä on tällainen vanhasta OVR-autosta sen säiliön puolikkaasta tehty vesisäiliö, mikä on käytössä muun muassa salaojien huuhtelussa. Siihen on tehty vähän normaalia pidempi aisa ja se on muotoiltu oikein, niin se pystyy olla tuon ruiskun kanssa perässä yhtä aikaa. Sen runko on omaa valmistetta ja meillä on pieniä yksityiskohtia, muun muassa automaattijalka. Se lukittuu yläasentoon ja pääsee väistämään esteitä vapaasti. Säiliötilavuutta tässä on 6000 litraa, vaikka tuosta ulkonäöstä ei sitä uskoosi, jotenka 9000 litraa kulkoo sitten yhteensä vettä mukaan, jotta siinä voi jo useammalla eri seoksella ruiskutella aika paljon, kun lähtee tuonne kauimmaisille lohkoolle. Pellolla ei kannata tehdä mitään turhaa. Parhaiten kasvinsuojelun onnistumisen voi todeta nollaruuruusta ja niitä kannattaa jättää joka ruiskutuksessa, joka lohkolla. Tästä löytyy kakkoskierroksen nollaruutu. Medaksi puuttuu siitä. Täysin välttämätön käsittely. Tuonnempaa löytyy ykkösruiskutuksen nollaruutu. Siinä torjuttiin vain rikatti ja se sai juurista vahvistukseen kevyen Trinexapakin, niin sitä ei tässä vaiheessa silmällä huomaa. Täältä löytyy kolmannen sääteen ruutu. Tähkien asennosta näköy, että sääde puuttuu. Se on melkein pystys. Lakoa on hiukan tuolla ja tuolla. Tää on puintihin mennessä nurin vielä täysin. Kertoo sääteiden tarpeellisuudesta. Silloin kasvu on vahvaa. Tää on siis Predo-ohra, minkä lakoprosentti on 0 lajikeluettelossa vieläkin. Nelosruiskutuksen nollaruutu on tässä. Eli se on kukintoruiskutus. Se ei näy vielä, mutta se näkyy kyllä myöhemmin. Kasvusto näyttää muuten kivalta. Täällä on tiheyttä, lehdet on terveet, satopotentiaalia on paljon. Tältä kasvukaudelta kotiläksynä tuleville kasvukausille on ainakin se, miten paljon hyvä hernekasvusto pystyy sitomaan täysin käyttökelpoista typpiä tulevalle kasvukaudelle. Tämän lohkon lakoprosentti on varmaan 70.
Ja tämän vierestä löytyy lohko, täysin sama maalaji, samat toimenpiteet, mutta esikasvi kaura. Lakoprosentti noin 5. Valtaosa meidän kauroista on aika myöhäistä avenueta. Ne kesti helteet hyvin. Tää on se taas tosi aikainen perttukaura. Tässä on tiheyttä ihan hyvin. Kasvusto on jämäkkää. Siellä on yhteyttävää pintaa paljon, mutta helteiden kestos on iso ero avenuehen. Eli näitä aportoituneita jyväaihioita näkyy täällä jonkin verran. Sitä ei avenuessa ole. Musta tuntuu, että varsinkin meillä kun kasvurytmi on tosi kova, niin näillä aikaisilla kauroilla herkimmin tapahtuu sitä, että kaura ei ole yhtenäkään päivänä tyytyväinen ja se jättää jyviä silloin pois. Myöhäisellä kauralla on paljon isompi aikaikkuna siihen, että voi olla se hyväkin päivä. Ollaan täällä ruisvehnän lajikkeiden rajalla, eli tätä paikkaa joskus keväällä tarkkaaltihinkin. Oikealta puolelta löytyy Orinoco ja vasemmalta Caprese. Molemmat oli sertisiementä, mutta Orinoco peittaamaton ja sehän meinasi talavi viedä sen siihen. Se on paikannut itseensä, kyllä täytyy niin kuin hämmästellä ruisvehnän kykyä paikata, eli puuttuuhan tästä tiheydestä. Siinä on sanomista, mutta tää on ihan hyvä. Kun taas sitten tää Capresea, niin mulla nyt ei ole ruisvehnä silmää, mutta tää on kyllä tosi vahva. Kasvusto on terve ja se tuleentuu normaalisti ja korreen säätely on onnistunut sillä tavalla, että tuplapaikat on nurin muuten pystys, eli se on aika hyvä. Puinnin jälkeen nähdään, mitä se tapahtuu. Joskus voi käydä sitten näin. Ja tehdään nämä kasvinsuojelutyöt kollegan kanssa yleensä tasan ja kommunikaatio pelaa yleensä hyvin. Tähän on ajettu edellisen säiliön loppu. Unohdin kertoa, että tämä osa lohkosta on ajamatta. 1 ääri 3 puuttuu. Ei ole horan tältä kuulu näyttää. Mutta tältä kuuluu. Otetaan opiksi. Seuraavassa jaksossa puidaan. Saa nähdä, onko kylvetty syysviljojakin jonkin verran. Nähdään sitten. Heippa!